Vähän nakkeja ja tuommoista porkkana sekoitusta. 25 senttiä pussi. Elektronakkeja. Se on porkkana ja tuossa persiliä on kaikki juureksi. Kevyesti rakkauden kesä. Rakkaus tuo lämpöinen, on ystävä liekki tuo rakkauden, on kultainen ruoka-alttaari. Näin, näin, ystävä rakkaus kultaa, on sydän kultainen, aina totta miidon. Kiss me, you love it, I love it, me. I love it, me, love it. I love it, oh, kiss me, you. I love it, Tomi, don't. Hyvä rakkautta. Se on vähän suoraan lisäsi.